kettu, kun tästä takapäin katsoo tuo Novaskotin profiililtaan kontaktilta tuli ylösnousuvirhe. Erittäin vilkas liikkeinen kaveri. Kun mä pysyn perässä. Ja sieltä lähti väärään, joo. Siinä kyllä oli... Menikö se väärin? Joo, meni väärään. Oi ei. Niina. Roppa kääntyi ja selkeästi putkille ja silloin siinä näin kävi. Vaikka se on kuitenkin... Alkustautuu 4-4, Niina 4-5, Ilma 4-6, Sara 4-7, Alma. Ja sai edeltä radalta synnyn. Ja läheltä käytti, mutta eihän se mitään kyllä ota kiinni, ei niitä virheitä tule. Mene nyt. Ei. Ja valitettavasti hylky. Kuka muuten sanoi, että sillä on kettu radalla? On niin. Se on kettu. En tiedä, onko sitä tiekaan. Erittäin hyvä liikkeinen tästä parista.